Morjesta. Me tuossa Janiku 99 kanssa vähän soiteltiin ja alkoi kuulua jostain passosta vähän erikoista ääntä, niin pitää vähän tutkia, että mitä siellä oikein on käynyt. Tai varmaan silloin kun soiteltiin vähän ilman lasia, niin ilman tuvilasia, niin joku niistä passosta otti vähän silloin osumaan. Elikkä se on siis tuo tämä passo, mikä aiheuttaa jotain epämääräistä ääntä. Ja mitä nyt äkkiseltä ääntä siellä kopeloitiin, niin jos ainakin tää yläripari täältä irti. Ainakin osittain. Mutta joo, mä nyppään ton passon pois ja katsellaan, että mitä sille saa tehtyä. No joo. Eli tämä on sama passo, mistä mä oon liimannut tän pölykupin aikaisemmin takaisin kiinni. Eli tätä voi sanoa jo oikeastaan maanantai-malliksi tätä passoa. Eli tästä on pölykuppi irronnut. Ja nyt täältä lähti tämä yläripari liimauspetti. Muut tää kyllä on ihan ehjä, että ei oo mitään ongelmaa, että no, pitää tätä taas vähän tosta liimailla. En mä passoja ikinä mihinkään huoltoon lähetä, vaikka takuuta olisikin. Niin. Ellei sitten kelaantui tai ongelmaa, niin mun mielestä ihan turhaa vaan vaivata ihmisiä pienten vikojen takia. Takohan tämä ei kallis passo, mutta eipä se mua haittaa, vaikka tommosia vähän jotain mun liimaroiskeja täällä on, niin ei se mua niin kiinnosta. Ja tosiaan mä tän tästä nyt liimaa. Tähän kannattaa käyttää kunnon liimaa sitten. No kyllä se Bilteman CA-liimakin tähän kyllä käy. Superliima se 2 komponentti. Eli mistä on se spraykovet erikseen. Junkahdaan tän liimaamaan. Mä käytän tähän kyllä kunnon mustaa liimaa, mitä mä täälläkin on käyttänyt. Mä oon Italiasta tilannut sitä. Onko se nyt GS Audio vai mikä se on? Sieltä saa justiin tää oikeeta. Ja voi käyttää Kelaankin vaikka. Kelaputkea ja kartionkiveillä voi hyvin käyttää. Tuo kyllä kestää, että siitä ei tuu ongelmaa. Joo, käydään liimaas tuo nyt seuraavaksi kiinni. No niin, ja olisi passo taas korjattu. Hieno homma. Mitä Elmeri katti sitä kattoi noin? Nyt on taas hyvä. Eikä tästä enää mikään liimauspete. Niin tai no, varmaan tuolta lähtee sitten seuraavaksi. Se ainakin tuntuu olevan hyvin, mutta no en tiedä. Katsotaan. Toivottavasti nyt kestää, mutta tuo tuntuvasti pettää tosta jossain vaiheessa tuo vätkä sitten. Sitten kyllä voi joutua keskittämään tuon uudestaan jo. No en tiedä, katsotaan sitä sitten. Mä hioin tätä kartioa sitä ekaa vähän se 80 himapaperilla. Et se varmasti tuo liima tarttuu, että jos siinä se ongelma sitten oli, tai sitten liima oli sitten vaan liian vähän. Se on varmaan se todennäköisempi vaihtoehto, että se oli vaan liimaa liian vähän ja sen takia tää pölykoppikin tästä irtosi. Tää oli tommonen huonosti liimattu malli tämä. Eikä siinä oikein muuta vaihtoehtoa oo. Tätä GS Audio liimaa mä käytän aina. Tämä on parasta tämä.
tämmöisessä putelissa tulee. Ei tuo maksa kyllä jonkun, olisiko ollut 30 € tai jotakin tommonen puteli, niin sillä liimaa monta passoa. No joo, käydään tämän ruumaan seuraavaksi kiinni. Taas pystyy vähän soittelemaan. Mä kyllä puraan tuon auton tässä ensi kuussa, mutta kyllä nyt vähän vielä kerkeää soitella ennen kuin purkaa laitteet pois. Niin joo, kyseltiin, että miltä mun kotelon sisällä näyttää, niin voihan mä vähän vilauttaa. Ei täällä mitään ihmeempää ole. Ihan peruskotelo. Mitään sen ihmeempiä. Se on kaksiosainen. Kaksiosainen kotelo ja täällä päin on tää portti. Tää on tukia aika reilusti. No niitä pitää olla, että kestää. Ja tossa on nuo vanttiruuvit. Millä nuo palat mä vielä yhteen ja sitten auki. Ottakaa tällä ruuveesta vaikka kuinka paljon. Juu, tämmönen systeemi. Ihan hyvin on pelittää tässä käytössä. Mutta juu, laitetaan nyt se passo tuonne kiinni seuraavaksi. No niin, nyt olisi taas passo paikalla. Piti ottaa vähän, että nuo liimat tehtiin varmasti kuivumaan, kun täällä on yllätys taas pakkasta, niin täällä ei oikein liimattaa kuivua. Mutta juu. Sitten vaan toivotaan, että liimaus kestää. Ainakin on vielä ehjä. Saa nähdä, onko vielä viikon päästä. Tai ennen purkua. No joo, eipä tässä muuta tällä kertaa. Toivotaan, että kestää. Morjens.